Todi. Kiviranta Koivisto, olisiko se taistelu, ja Vuorinenkin pomppasi tuossa alkuerässä kyllä mainiosti tuosta viivalta, mutta kohtahan me se nähdään. Koivisto ja Vuorinen irtoaa paraiten, ja koska se lähtee se Kivirannan nousumaan. Tältä päivää jo käytetty. Koivisto kärjes vähän vetää leveäksi, mutta ei pystyy pitämään tuon paikkansa. Vuorinen kakkosena, Pohjaniemi kolmantena, Kiviranta neljäntenä ja Suhosen Riku sitten viidentenä. Team Etupelto varmistaa, ettei kukaan vaan jää matkalle, ja se on missä vaiheessa sitten Kiviranta lähtee hiilostamaan. Nyt olisi se paikka, mutta joutuu itse vähän väistämään, niin joutuu nostamaan kerran. Katsotaan, nyt vetää kyllä Pohjaniemi vähän leveäksi, mutta pystyy pitämään tuon kolmas paikkasen, eli sijoituserästä. Puhutaan nyt siellä 3. Koivistoon matkalla mikä on isku? Onko Opelissa vielä puhtia tallella? Puhtia on tallella, mutta taitaa Pohjaniemen Hondakin sen verran liikahdella, että se ei nyt vaan riitä. Mut nyt se riittää. Kiviranta nousi kolmospaikalla, Pohjaniemi 4. ja 5. Suhonen. Viimeiset mutkat. Ja ruutulippu. A-finaaliin Koivisto, B-finaaliin Vuorinen ja sijoitukseen Kiviranta. Lähtö 10, toinen semi mukaan 21 Joni-Pekka Rajala.